korkeamman asteen yhtälöt. Mites niitä ratkotaan? No, tässä on muutamakin eri tyyli, joista ensimmäisenä on tekijöihin jakaminen ja tulon nollasäännön käyttäminen. Voidaan myös etsiä ratkaisua kuvaajan avulla, mutta tämä on epätarkka eikä kelpaa perusteluna kokeessa. Voidaan myös käyttää symbolista laskinta, mutta sitä ei välttämättä aina ole käytettävissä. No, korkeamman asteen epäyhtälöistä vaadittaisiin tämmöinen merkkikaavio. Mikä oli merkkikaavio? Käydään lyhyesti esimerkin avulla läpi. Eli ratkaistaan tämmöinen epäyhtälö, missä meillä on neljännen asteen polynomi, x-3 kertaa x-1 kertaa x plus 2 kertaa x plus 5 tuottaa neljännen asteen polynomin. Ja kysymys kuuluu, milloin tämä on pienempää kuin 0. Ja nyt pitäisi saada se merkkikaavio aikaan. Aloitetaan sillä tavalla, että merkitään tätä vasemmalla puolella olevaa polynomia f-llä, funktiolla f. Ja ratkaistaan tästä nollakohdat. Eli milloin tuo f on tasan 0. Tämähän on helppoa, tulon nollasäännön avulla. Tämä on valmiiksi tekijöihin jaetussa muodossa, niin saadaan, että x on joko 3, 1, miinus 2 tai miinus 5. Ja nyt voidaan jo tehdä runko tuolle merkkikaaviolle. Tässä on runko, jonne merkitään nyt nuo nollakohdat sitten. Eli suuruusjärjestyksessä miinus 5, miinus 2, 1 ja 3. Ja nyt tavoitteena olisi saada plus- tai miinusmerkki jokaiseen ruutuun. Tämä on siis merkkikaavio. No, tutkitaanpa tuon funktion kuvaajaa. Se on tässä. Ja täältä huomataan, että positiivisia arvoja funktio saa täällä, kun x-arvot on pienempää kuin miinus 5. Eli voidaan huomata, että tuonne tulee plussa, laitetaan merkkikaavionkin samaan kohtaan plussa. Kun siirrytään eteenpäin, miinus 5:sta miinus 2:een, funktion arvot saa negatiivisia arvoja. Miinus 2:sta 1:een, funktio saa positiivisia arvoja, ja 1:stä 3:een tulee taas negatiivisia arvoja, ja sitten 3:sta eteenpäin tulee taas positiivisia arvoja. Nämä merkit täytyy perustella laskemalla. Eli tällainen kuvaajasta katsominen ei sitten koetilanteessa toimi. Miten näitä laskettaisiin, näitä merkkejä? No, esimerkiksi tämä plussa tässä voitaisiin laskea funktion f-arvo kohdassa 0, eli sijoitettaisiin tänne x paikalle 0, saataisiin miinus 3 kertaa miinus 1 kertaa 2 kertaa 5, ja sitä tulee 30, joka huomataan myös tuosta kuvaajalta. Funktion arvo kohdassa 0 on 30. Se on positiivista, joten jatkuvalla funktiolla, koska näiden nollakohtien välissä täytyy kaikki arvot olla positiivisia. Ja jokaiseen ruutuun siis merkin perustelu laskemalla tämän funktion arvoja. No, päätellään vastaus. Eli tämä funktio f saa negatiivisia arvoja silloin, kun x on miinus 5 ja miinus 2 välissä, eli tämä miinus, ja sitten toisaalta silloin, kun x on 1 ja 3 välissä, eli tässä kohtaa. Ja siirrytään eteenpäin esimerkki 1. Polynomilla px, joka on x3, miinus x2, miinus 5x plus 5, tiedetään, että sillä on nollakohtana x on yhtä kuin 1. Voitaisiin vielä tarkistaakin tuosta. Saataisiin 1 kolmanteen miinus 1 toiseen, miinus 5 kertaa 1 plus 5, ja kyllä sieltä tulee 0. Ratkaise kaikki nollakohdat, eli niitä saattaa olla enemmänkin. Voi toki olla, että kolmannen asteen polynomilla on vain yksi nollakohta, mutta ehkäpä tällä on sitten niitä enemmänkin. No, nyt kun tiedetään, että tällä polynomilla on nollakohtana tuo 1, niin tiedetään, että silloin tällä polynomilla on myös tekijänä x miinus 1. Ja voidaan lähteä jakamaan jakokulmassa. Eli jaetaan tuota polynomia x miinus 1, ja tuttuun tyyliin edetään, kuinka monta kertaa x mahtuu x kolmanteen termiin, x toiseen kertaan, kerrotaan x toiseen x miinus 1, vähennetään, ja tästähän kun vähennettiin tuli 0, tiputetaan vaan alas tuo miinus 5x plus 5, kuinka monta kertaa x mahtuu miinus 5x, ja kerrotaan miinus 5,
vähennetään ja jakojäännöksiksi tuli 0, mikä tarkoitti siis sitä, että tämä jako meni tasan, niin kuin pitikin mennä, ja toinen tekijä löytyy tuolta osamääräkohdasta. Eli x toiseen minus 5. Polynomi px, kun nyt 0 kohtaa ratkaistaan, niin voidaan kirjoittaa px-muodossa, tekijöihin jaetussa muodossa, eli x minus 1 kertaa x toiseen miinus 5. Ja tulon nollasääntöä käyttämällähän saadaan, että joko x minus 1 on 0, eli suoraan siitä x on yhtä kuin 1, tai sitten x toiseen miinus 5 on yhtä kuin 0, ja tästä helposti ratkaistaan plussaamalla 5 ja ottamalla 4 juuri, että x on plus miinus 4 juuri 5. Vastaus kuuluu siis x on miinus 4 juuri 5, tai x on 1, tai x on plus 4 juuri 5. Esimerkki 2. Ratkaise polynomin px, joka on x neljänteen miinus 5x toiseen miinus 6 nollakohdat. Tässä on nyt kyseessä erityislaatuinen neljännen asteen polynomi. Sitä sanotaan pikvadraattiseksi, ja kaikki sellaiset neljännen asteen polynomit ovat pikvadraattisia, joissa löytyy neljännen asteen termi tietysti, ei löydy kolmannen asteen termiä, löytyy toisen asteen termi, ei löydy ensimmäisen asteen termiä ja vakiotermi taas mahdollisesti löytyy. Tällöin voidaan soveltaa sijoitusmenetelmää. Sijoitusmenetelmässä sijoitetaan x toiseen on yhtä kuin t. Eli korvataan x toiseen t-llä, muuttujalla t, ja lähdetään ratkaisemaan t-tä aluksi. No näin kun tehdään, niin voidaan ensinnäkin kirjoittaa tuo px seuraavassa muodossa, muuten sama muoto kuin täällä, mutta olen nyt tuon x neljänteen termin kirjoittanut muodossa x toiseen suluissa toiseen. Jolloin siis potenssilaskusäännön nojalla tämä on x neljänteen. Ja nyt voidaan suoraan sijoittaa x toiseen termien paikalle t, jolloin tuo tulee muotoon t toiseen miinus 5t miinus 6. Ja tämähän on toisen asteen yhtälö. Ja nyt ratkaistaankin tästä tuon t:n avulla ensin tämän polynomin nollakohdat. Eli saadaan toisen asteen yhtälö t toiseen miinus 5t miinus 6 on yhtä kuin 0. Käytetään toisen asteen yhtälön ratkaisukaavaa, ja sieltä saamme aikaan, että t on miinus 1 tai t on 6. 2 ratkaisua. No, alun perin oltiin ratkaisemassa x, ja x pitää vielä selvittää, mutta t:llä ja x:llähän oli tietysti tämä yhteys, että t on yhtä kuin x toiseen, joten käytetään näitä hyödyksi, ja sijoitetaan x toiseen on yhtä kuin miinus 1, eli tämä toinen t-ratkaisu, tai sitten x toiseen on yhtä kuin 6, eli tämä toinen t-ratkaisu. X toiseen on yhtä kuin miinus 1, no ei reaaliluku. Reaalisia ratkaisuja tällä ollenkaan, joten ainoat ratkaisut saadaan tästä x toiseen on yhtä kuin 6 yhtälöstä, ja sieltähän tulee x on plus miinus 4 juuri 6. Joten vastaus on x on yhtä kuin miinus 4 juuri 6 tai x on yhtä kuin plus 4 juuri 6.